Okei, mä jaan nää. Yhteiskunnalle niin väestön. Niin, onhan se. Eihän sillä tule toimeen edes Lapin perukoilla saatetaan sitten täällä. Anteeksi. Vuokraton. Maistisiko rouvalle kuppi kuumaa? No maksaako? Mitä helkkaria sä täällä luuhaat? Noiden lehdyköiden avulla sä yrität kepotella itsesi tonne sisään varastelemaan. Seppo, saadaanko mä ottaa sinusta kuva? Mitä tää nyt on? Maria-Liisa ja minä aina olemme tienneet sen, että sinusta oleva kulu aikoinaan oli pelkkää puppua. Oli niin vilpitön mies, ettei paremmasta väliä. Ja tässä. Mä yritin tuossa tappaa itteni. Voi helvettä! Mä rakastan sua. Sä meilläkin on ilmapalloja. Siksi, koska me ostettiin niillä rahoilla herneketousia. Koita nyt rauhoittua! Niinpä. Seppo, onko sun lisää flyereita? Mä oon jakanut jo kaikki. Sähän oot oikein... Ei kai nyt näin kauniille naisille voi kukaan sanoa, että... Mä rakastan sua. Ei me tarvita mitään ilmapalloja, kun meillä on täällä... Mitä helkkaria sä täällä luuhaat? Menikö homolta pupupöksyyn? Jaa, mutta meikäläinen voisi tässä välillä ottaa lautasellisen homoja.